Moi! Nyt mä näytän, miten tehdään 9 sykliä. Aloitetaan vasemmalta. Tehdään 3. Eli otetaan noin. Sitten keskelle. Tehdään sama juttu. Ja sitten tosta. Sitten puretaan. Aloitetaan taas vasemmalta. Sitten siirrytään etekautta tuohon ja tehdään 6, 3. Eli tehdään noin. Ja sitten 3 pinon. Sitten puretaan, aloitetaan taas vasemmalta, sori vähän huonosti kuvautus. Ja sitten laitetaan noin tuohon ja kaikki yhteen. Laitetaan toinen kuppi oikein ja toinen vasempaan. Ja sitten tehdään tämmönen, alas tulee 4, sitten tulee 2 ja sitten 1. Sori, toi ei näy toi ylimmäinen kuppi jossa. Sitten puretaan toinen koko pino ja sitten